Moikka kaikki katselijat, minä olen Lauri ja oikein paljon tervetuloa seuraamaan 3. Super Mario World -läpipelujaksoa. Viime kerralla me aloiteltiin täällä Donut Plainsille ja päästiin tähän kummitustaloon asti kaikki tasot lävitte. Me unlockattiin myös täältä tää Top Secret Area ja nyt meillä onkin kaikki tarvittavat jutut, jotta me voidaan lähteä jatkamaan Donut Plainsin parissa. Voi ei, tää on hirvittävä taso. Ja tosiaan muuten viime kerralla, kun me saatiin se Green Switch Palace auki, niin aina kun me nähdään tämmönen vihreä huutomerkki laatikko, niin me saadaan siitä ylimääräinen lentolehtinen. Se on hyvin kätevää. Eli tosiaan nuo Switch Palace kannattaa nimenomaan nuiden takia kerää, koska erivärisistä laatikoista saa aina erilaisia itemeitä. Ja tosiaan tuossa me muuten syötiin tämmönen sininen koopankilpi Yoshilla, niin tää on siitä tosi kätevä, että nyt kun me syötiin tää sininen koopankilpi, niin me pystytään lentämään hetken aikaa tällä Yoshilla. Tosin mun muistaakseni tää on vain just tuota rajallisen aikaa, mitä me voidaan lentää tällä Yoshilla, joten nyt laskeudutaanpa tämmösen platformin päälle, niin ei kuolla. Tuo oli muuten tosi hyvä, että me saatiin skipattua suuri osa tätä tasoa, koska siis tää on oikeasti yksi mun mielestä koko pelin hankalampia tasoja, ja sitten mä oon vaan huono pelaamaan, mutta nyt saatiin se kuitenkin hyvin pikaisesti läpi. Ei noita kaikkia kultaisia koopakolikkoja saatu. Mä muuten meinaan aina sanoa noita kultaisia kolikkoja niinku starcoineksi, koska ne on New Super Mario Brosseissa starcoineja, mutta nehän on tässä Mario Worldissa tosiaan koopakoineja. Ja vielä olisi hei yksi taso ennen linnaa, mennään täällä vittä ja katsellaan sitten paljonko on jaksoa mennyt. Ja tosiaan tietyn värisellä koopilla pystyy aina nyt toi Yoshi kyllä lähti vekeen, ei olisi pitänyt yrittää syödä tuota koopankilpeä. Tietyn värisellä koopankilvellä nimittäin siis pystyy aina lentämään, mutta mun mielestä ihan kaiken väriset koopankilvet ei siis anna sitä lentomahdollisuutta, niin mä olisin halunnut testata, että miten tuo kultainen on, mutta tosiaan nuo kultaiset koopankilvet on semmoiset, että ne lähtee vähän niinku seikkailemaan meitä päin, ne ei ole siis yhtään kivoja, en tykkään niistä. Ja tässä on mun mielestä mahdollisuus saada one up ja menettää myös power up, jos et osaa, mutta potkastaan tuonne, niin ei aivan saatu. Jos se olisi osunut tuohon viimeiseenkin paragoompaan tai mikä ikinä lentävä lentohärveli-vekotin onkaan, niin me oltaisiin saatu unlockattua se siitä, mutta joo. Tosiaan viime jaksossa oli meikällä taas hieman teknisiä ongelmia. Olin unohtanut tallentaa peliäänet, tai siis mä en itse edes tiedä mitä siinä kävi, koska mulla oli mun mielestä mun niinku kuvausetup ihan normaalisti, mutta tosiaan ei sitten vaan ollut noita peliääniä jostain syystä. Täytyy sitten manuaalisesti ne editoida sinne jälkikäteen. Mä olin tosin siis yllättävän niinku tyytyväinen siihen, että millainen siitä tuli siitä mun lopputuloksesta, koska eihän se siis niinku toki täydellinen ollut, ja mä en esimerkiksi näitä kaikkia niinku Marion hyppyääniä tai vastaavia toki millään sanon mukaan, mutta että perusmusiikit kuitenkin sain yllättävän hyvin synkattua, ja siis se on hämmentävää siihen, koska mä oon niinku äänien kanssa yleensä ihan tajuttoman huono. Tykkään siitä, että Capture Cardi vaan tekee kaiken mun puolesta, niin ei oo itse tarvinnut ikinä niitä tehdä, mutta nyt sitten kun tosiaan unohin tuon äänten tallennuksen tehdä, tai mikä ikinä siinä menikään siis pieleen, niin piti sitten tosiaan hieman manuaalisesti säätää, mutta oli toisaalta ihan hauska kokeilu. Ei se nyt mitenkään kauhean vaikea ollut, ja tuosta menetettiin Yoshi, mutta eipä se mitään. Meillä on linna tuossa muutenkin seuraavana, niin me ei edes hyödyttäisi koko Yoshin olemassaolosta mitään. Eikä jostain syystä osuttu tuohon, no eipä se mitään haittaa. Mutta joo, lueskellaanpa kommentit seuraavaksi, näitä oli tullut tänne paljon. Patrick Löfgren oli laittanut, että jes, taas tätä. Se on hyvä, että Mario World kelpaa. Tämä on munkin mielestä mukava pelailu tehdä. Sitten Indiana Jones oli kysynyt, että miksi tällä videolla on sama nimi kuin edellisellä. Toi on muuten tosiaan semmonen homma, että joskus käy sillä tavalla, että mä en niinku vaan kopioin edellisen videon nimen ja sitten vaihan siihen jaksonumeron ja sen iten nimen, koska mulla on se läpipelu aina kirjoittanut sinne. Siis mä yleensä vaan copy-pastaan ne jostain, niin mun ei tarvitse kirjoittaa 100 kertaa asioita uudestaan. Mutta joskus sitten, kun tekee copy-pastaamista, niin on mahdollista, että käy just tällä tavalla, että vaan niinku, tai sillä tavalla, että tosiaan unohtaa vaihtaa jonkun jaksonumeron tai nimen. Mutta joo, siitä voi tosiaan aina kommentoida, sitten mä käyn aina toki jälkikäteen vaihtamassa, mutta se on, kun joskus meikäläinen kun uppaa hirveällä kiireellä video YouTubeen, niin sitten saattaa jäädä tämmöiset niin sanotut pikkuseikat tekemättä, mutta ei se sinänsä mitään haittaa. Se on tosiaan mukava, että katsojat aina bonkaatte noi tommoset pienet virheet, jotka meikäläinen unohtaa, tai jotka multa aina jää sinne videoon. Niitä on milloin minkäkinlaisia, että ja sitä käy muuten kanssa tosi usein, että mä saatan sanoa videolla, että mä vaikka editoin jonkun tilastojutun tähän, jonkun kuvan saatan sanoa vaikka videossa, videon alussa, että hei mä laitan tällaista näkyviin ruudulle, sitten mä editointivaiheessa on silleen lol, en jaksa, tai ihan vaan rehellisesti sanoen unohdan. Eihän mun videoiden editointi nyt siis oikeasti mitään niinku maailman hankalinta hommaa ole. Mä oon nyt tässä kerran live-striimannut sitä, kun mä editoin oman videoni, niin se tallenne taitaa löytyä vieläkin mun kanavalta, niin voitte käydä katsomassa, miten mun videoiden editointi tapahtuu. Mä en nyt sano, että mä laitan linkkiä siihen, koska mä joka tapauksessa unohan sen laittaa. Mutta että joo, näitä sattuu välillä.
Eipä se mitään. Sitten tuota AP356 oli kysynyt, että voitko Lare tehdä intron? Ja tässä oli siis mennyt, että voinko tehdä intron omalle kanavalle, niin mä olisin siihen kommentoinutkin, että en kyllä tuota rupea introa tekemään. Mun vanhalla Larenolla 3 kanavalla oli joskus intro, mutta se oli niin tajuttoman huono, että ei. Introt on vähän niinku siis, introjahan käytetään yleensä niinku virallisesti siinä yhteydessä. Mulla on muuten sitä ikkuna auki, niin mä pahoittelen taustaääniä. Mä olisin pitänyt laittaa tuo ikkuna kiinni ennen kuin mä aloin kuvaamaan, mutta no, unohdin senkin. Kuten huomaatte, olen välillä vähän hajamielinen ihminen. Mutta niin, siis introjen tehtävä on tosiaan se, että niitä on monesti just jossain TV-sarjassa, että aina niinku jakson alussa pyöritetään se intro siinä. Niin intron tarkoitus on tosiaan siis vaan se, että saadaan niinku tavallaan se video vaikuttamaan, tai se sarja vaikuttamaan yhtenäiseltä, että vaikka just jossain putouksessa, kun tulee aina se intro, niin se niinku luo katsojalle semmoisen vaikutelman, kun se näkee sen intron, niin se on semmoinen, että aha, nyt alkaa vaikka putous, tai mitä ikinä TV-sarjaa kattookaan käytin tuossa vaan esimerkkinä. Niin tosiaan sen takia pidetään introja videoissa, mutta mulla itsellä, kun siis mulla on aina tuo mun sama aloitus, niin mä en näe mitään syytä, minkä takia mun tarvitsisi tehdä intro itselleni, koska mun aloitus ajaa niinku täysin saman asian kuin mitä niinku normaali perinteinen intro ajaa. Ja tää on muuten, tää on kans ihan pirullisen haasteellinen bossi, että tässä pitää tuota odottaa, että tuo niinku kiipeää kattoon, sen jälkeen se tekee tuommoisen pikkuhypy ja sitten sen päälle pitää osua. Mä oon huomannut, että tuommoisen niinku spin jumpin tekeminen on ehkä kaikkein varmin tapa. Ja sitten kannattaa ottaa ihan reilusti tilaa, että sä kerkeät tuota, tehdä tuon spin jumpin. Nyt meni ekalla, mutta tää on kanssa semmonen bossi, että joskus mulla on mennyt tähän ihan niinku aivan naurettavan paljon ylimääräistä aikaa, kun mä joutunut niinku 3 kertaa yrittämään tämän. Mutta joo, tosiaan, se oli hyvin helpohko linna, ja siinä oli myös vastaus tuohon, että ei ole tulossa introa minulle. Sitten Tuukka oli kommentoinut, että en yleensä ole mikään suuri Mario-pelien fani, mutta tää kyllä viihdytti. Ja se on hyvä kuulla, jos pystyy katsomaan pelivideon pelistä, joka ei vaikka se varsinaisesti se peli ei ollutkaan niin kuin oman mielenkiinnon kohteen ykkösasia. Se on kiva kuulla, että kuitenkin tykkäsit videosta. Sitten Siili oli laittanut, että tää on meikäläisenkin lemppari Mario 2D-peli. Se on hyvä tietää. Tää on minunkin oma lemppari 2D-Mario-peli. Sitten tuota Amatööri Bomberi kysyi, että voiko sut lisätä kaveriksi Switchillä? Mut voi lisää kaveriksi Switchillä. Mun jokaisen videon descriptionistähän löytyy se tuota koodi, jolla voi käydä ädäämässä mut kaveriksi Switchillä. Tehdään tähän save pointti. Sitten mitäs muuta? E-Wilm oli vielä kysynyt täällä vikan, että mistä sä saat nää sun kaikki nerokkaat videoiden nimet? Joo, tosiaan viime jakson nimi oli Lentulehtinen. Niihin ei ole mitään sen suurempaa tarinaa. Mun videoiden nimet syntyy sillä tavalla, että mä katon videon, sitten mä oon silleen, että voisi laittaa nimeksi Lentulehtinen, koska lol, se on hauska nimi. Ne niinku oikeasti syntyy tolla tavalla, mä en mitenkään mieti yleensä niitä. Ne on siis tosi semmosia niinku hetken mielijohteista, että semmonen nimi, joka kuulostaa hauskalta ja sopii siihen videoon, niin semmoista yleensä laitan myös videon nimeksi. Tuossa ei olisi välttämättä kannattanut heittää tuota, tai itse asiassa, jos mä nakkaan tuon kaverin tuonne ja viskataan tuo pois, sen jälkeen mä otan itselleni Lentulehtisen täältä, niin nyt katsotaanpa, pystyttäisikö me lentämään tuonne salaa paikkaan. Se on ihan niinku siinä ja siinä, että saanko mä riittävästi vauhtia, mutta mä voisin yrittää täältä puolelta käsin välttää. Voi hitsin. Nyt mä sitten vielä hyppäsin rotko. Okei, joo. Mä tuossa oli niin pikku pätkä, että en rupea nyt skippailemaan, mutta ei, mun ei pitänyt myöskään olla suspend pointtia apua. Ei oteta tuota salauloskäyntiä. Nyt mä tiedän, että siinä olisi semmonen, mutta se on tarkoitettu Josilla tehtäväksi. Itse nyt kun mä sanoin tuon, niin mä olisin voinut käydä hakemassa Josin, mutta minä en ajatellut asiaa. Otetaan tuosta tulikukkenhaim itelle ja sitten heitetään, mä muuten sanon, että kukkenhaimeksi joskus, koska miksikäs en sanoisi. Tulisikohan tuolta vielä lepakko, niin mä pääsen pomppaamaan tuolta just tässä pintun tulikukan. Mä tykkään siitä, että mulla on aina vara power up, niin ei sitten haittaa vaikka pikkasen tunaroi, koska siis se on tässä pelissä ihan pahuksen ärsyttävää, että niinku damaken ottaminen meinaa sitä, että sä menetät paitsi sun power upin, niin sä menetät myös sun tuota niinku isonnuksen. Ja se ei ole oikeasti yhtään kiva homma, sen ei kuulu toimia sillä tavalla. Nyt mä pääsin kyllä tänne ennen noita goompia. Tai itse onkohan nääkään goompia, mä en ole aivan varma mitä nää on, mutta siis Mario Worldissa on muuten semmonen hauska, että sit kun me päästään tää tuota peli läpi, niin me siinä lopputekstien aikana päästään näkemään kaikkien vihollisten nimet. Se on siis tosi semmonen konsepti, että se pitäisi pölliä joka ikiseen muuhunkin Mario-peliin, koska näissä on tosi paljon vihollisia ja niillä kaikilla on omat nimet, mutta eihän kukaan nyt ikinä muista jotenkin Mario-vihollisten nimiä oikeasti ulkoa, niin se on hauska, että ne näkee sieltä. Ja mä väitän, että Mario Worldin mukana tulleessa ohjekirjassa siinä alkuperäisessä Super Nintendo-versiossa, niin siinä on varmaan ollut ainakin joidenkin hahmojen nimet tai vihollisten nimet, ellei nyt kaikkien. Ja se oikeasti niin kuin vanhojen videopelien, tai itse videopelien ohjekirjat, ne on semmosia, että meikäläinen tykkää niistä tosi paljon. Mulla itellä on
muutamaan Wii-peliin on ohjekirjat vielä tallessa, ja siis se on hyvin sääli, että nykyään ei laiteta ohjekirjoja mukaan, siis eihän niitä toki niinku kukaan lue, mutta ne on ihan törkeän kiva, että niinku sä saat sen kotelon mukana jotain muuta kuin pelkän kortin, koska siis kaikkein niinku ankeimpia mun mielestä on noi Switch-pelit, että ne on niinku, siis se on ihan hirveän iso kotelo, ja sitten siellä on semmonen niinku tän kokoinen kortti sisällä, se on siis ihan typerää, hirveästi hukattu tilaa, ja harvoin sinne on niinku sinne kotelon sisäkanteenkaan painettu mitään kiinnostavaa. Se on sääli, koska mä tykkäisin siitä, että siellä olisi just vaikka jotain että siellä just olisi vaikka jotain pelin loreen liittyvää tai muuta vastaavaa. Ja tosiaan noin muuten, jos saa kannettua Koopan kilven maaliin, niin se kannattaa aina kantaa sinne asti, koska Koopan kilven maaliin kantaminen meinaa, että sä saat lisää elämän itsellesi. Ja ainakin tuommoisissa sinisissä. Mä en ole ihan varma, miten se toimii noissa muissa. Mutta me päästiin nyt Vanilla Domea alkuun, niin tässä on sen verran mennyt jakso, että voitaisiin lopettaa tää video tähän. Kiitoksia kovasti seurastanne tämän Mario World läpipelujakson osalta. Mä suhtun noin vaikeasti kiitos, kun katsoitte tämän jakson Mario World läpipeluuta. Jos piditte, niin muistakaa jättää videolle tykkäys, laittakaa kanavatilaukseen ja jakakaa myös kavereille, mikäli hekin voisivat olla kiinnostuneita. Mutta tässä välissä ei mulla enää muuta. Tulevaisuuteen saakka, mie olin Lauri, me nähdään silloin, niin sinne saakka se olisi mun puolesta vaan, että morjens!